ihan loistavaa, mutta tämän nimi on Tuomaksen laulu tai laulu Tuomakselle tai Tuomas tai... Tuomas lukee. Sitä ei vielä päätty ihan varmasti, mutta Tuomas, joo. Joo. Mä oon vähän jänskännyt, kun me ei oikein reenattu. Mutta hei, me äänitettiin tässä jonkunlainen jo semmonen live-veto, niin ehkä voitte sitten kuunnella sen, mitä se oikeasti olisi pitänyt mennä. Tai sitten 2 tunnin päästä koitetaan uudestaan. Niin sekin voi olla, mutta sitten vähän rentoutuu. Nyt oli ensin sille, että ei hirveästi voi juoda, kun tässä soittaa, mutta nyt sitten ei kädet tärisee. Mä unohdin sen ihan täysin. Niin ja toi joi saatana sitten vielä. Joo, mutta koitetaan. Eikö niin? Joo, antaa vaan. Mistä tää lähtee? Se on paska, niin mä lyön. Tarvii olla tempoa. Se on hyvä. Tuskin täällä monta on, jota Tuomas ei oo uhannut. Joskus paalaimeen heittää. Ja joskus töihin darrassa, olo ei oo mahtava. Kyllä Tuomas sulle sumpi keittää. Vaikka ilta venyy pitkäksi, eikä sulla käy flaksi, Tuomas sun peiton alle heittää. Onko sinne vielä yksi vielä päähän? Ei, tää lähtee jossain. Ja sitten 2, 3, 4. Päivän Tuomaksen, olet Tuomisen. Päivän Tuomaksen. Päivän Tuomaksen, olet Tuomisen. Päivän Tuomaksen. Sulla on 30 mittarissa, et oo töissä sittarissa, vaan natsi sivassa, porukassa kivassa. Näet näin 30-vuotiaisia suree, älä huoli, ei se sua pure. Ikä on vaan luku Tuomas, sen täällä kaikki huomas. Päivä on Tuomaksen, puolet huomiseen. Tänään ei jää kylmäks kukaan, väki lähtee kertsiin mukaan. Päivä on Tuomaksen, puolet huomiseen. Päivä on Tuomaksen. Päivä on Tuomaksen, puolet huomiseen. Päivä on Tuomaksen. Yeah.